Hei, morjesta vaan, hei, hei, kuulkaas, hei, pieni tämmönen niinku infopläjäys tähän väliin, että varmaan huomasitte, että mulla on live-lähetys, nyt lauantaina tulossa, Ninja Armageddon, katsotaan pari hyvää ninja-filmiä siinä. Ja sitten toisekseen varmaankin tajusitte, että nytten ei tuu unboxeria sitten, se korvaa tää live-lähetys tän lauantaisen unboxerin, mutta älkää vielä pillahtako itkuun, hyvä herrasväki, koska nyt te näette tässä näette sitten tämmöisen pienen bonusvideon, minkä mä kuvasin sitten tuossa viime lauantaina, kun me kuvattiin vähän hikisiä leffanörttejä, niin kuvasin Karon kanssa sitten täällä mun kämpillä tämmöisen pienen bonushomman sitten, että katsokaapa se tähän väliin sitten ja tulkaapa lauantaina sitten katsomaan Ninja Armageddonia, klo 17 lähtien, kiitos, nähdään, moro. Morjensta päivää kaikille Videospacein katsojille, kuulkaas, mulla on tänään vieraita tullut tänne meidän studioille. Tässä on Karo Cam Icelta suoraan Parolasta, Hämeenlinnasta. Tervetuloa, hei Karo. mehän ollaan tässä väistössä vähän, meillä on täällä studio. Me ollaan siis kuvaamassa hikisiä leffanörttejä tänään, mutta se syy, miksi me ollaan ilman paitaa, on se, että täällä on ihan saatana hiostava ja hikinen ilma, mutta toivottavasti se ei teitä katsojat haittaa. Ja syy, miksi me kuvataan nyt tämmönen video, on se, että meidän juontaja Rauli-poika tuolta Helsingistä, niin se nyt ilmoitti, että se oli nukahtanut ja se oli missannut junan sitten ja tulee seuraavalla junalla sitten joskus, että meillä on ainakin pari tuntia tässä. Ja mitäs sä oot, Karo, mieltä tästä Raulin tempauksesta? No just kerkisin ennen kuin Raulilta tuli viesti tuossa äsken sulle, että just kerkisin sanoa, että ei ole yhtään Raulin tapasta, että se nukkuisi pommiin. Mutta herrahan on vähän maistanut tuossa eilen kaljaa ja näin pääsi käymään, että erittäin epäammattimaista toimintaa. Saatana, Rauli, kun sä tulis, vittu, sä tuu, sä kuolet, saatana. Saatana! Saatana, perkele, paska, saatana, niin. Mutta joo, hei. Mulla oli semmoinen alkuperäinen idea, kun te olisitte kummakin ollut tässä. Tällä. Niin, tässä se Rauli oli siis. niin, kato, siinä se on, ei oo. kuvataan semmoinen pieni spesiaalijakso tänne mun kanavalle. Ja idea on semmoinen, että mä haluaisin, että sä katot näitä videohyllyjä tossa ja tuolla. Sulla on minuutti aikaa etsiä sieltä semmoinen elokuva, josta sä haluat kertoa jotain. Oi, perkele. Ja se ei saa olla semmoinen filmi, mitä sä oot esimerkiksi Karon katkerissa käsitellyt. Okei, no niin. Mutta mielellään semmoinen, minkä sä oot nähnyt. Ja ootko valmis tähän haasteen? Otatko haasteen vastaan? Joo, nyt tuli paineita, mutta otan haasteen vastaan. Okei, sanotaan, että 2 minuuttia aika. Okei. No niin, aikaakaan nyt. Okei. Tässä on se vaikeus ensinnäkin, mä puhun tässä samalla, että koska alkuperäiset nimet on tietysti englanniksi, niin joskus tosi vaikea löytää, niin kun, jos et sä tiedä, mikä on alkuperäinen suomennettu nimi. Joo, mä en ikinä sano, että tää on helppo. Voi vittu, ja tästä tulee sen valinnan vaikeus, mikä mä haluan. Voi saatana. Ui, älä unohda, tuolla toisella puolella on kans filmejä. Joo. Paljon mulla on aikaa vielä. Tässä on mennyt vasta 1,5 minuuttia. No mä etin tässä nyt tiettyä, mutta ehkä mä unohdan siihen, koska... Kannattaa ehkä mennä vaan silmillä. Joo. Noni. Hot. Jännitys tiivistyy. Löytyy. Okei, hei Karo, alle minuutti. Minuutti olisi riittänyt sulle. Yeah. Kyllä, erinomainen suoritus. Noniin, haluatko esitellä tämän? Joo, tässä on siis Showtimein julkaisu. Ui, Kärpänen 2. Kyllä, Cronenbergin kärpäselokuvan jatko-osa. Ja kyllä. Niin kun mun kaverin faija tapas meille kutsua tätä elokuvaa nimellä Kärpäsen poika, mikä on siis niin kuin ihan totta. Siis joo, tässä on Kärpäsen poika. Muistetaan, kun ykkösessä tämä tulee raskaaksi, tämä Gina Davisin tämä hahmo. Ja tässä kakkosessa nyt sitten heti alussa syntyy tämä. Mikä muuten ei ole enää Gina Davis, joka synnyttää. Ei olekaan. Niin. Ja tämä nainen tietysti kuolee tässä synnytyksessä, mutta Kärpäsen pojasta kasvaa yllätys Kärpänen. Kyllä. Ja Erik Stoltz näyttelee Kärpäsen. Jota ei muisteta paluutulevaisuuteen elokuvasta jostain syystä. Niin, mä kyllä haluaisin joskus nähdä ne matskut, mitä on kuvattu. Tässä vähän poiketaan aiheesta, niin siis mä oon toivonut, että se joskus julkaistaisi, koska sitähän kuvattiin tosi paljon. Niin kuvattiin. Siis melkein koko leffa kuvattiin Stoltzin kanssa, mutta tietysti syystä niin tuskin tullaan koskaan näkemään. Mutta joka tapauksessa
Eric Stoltz vetää ihan hienon roolin tässä leffassa. Ja tämä on siitä niin kuin mulle tosi rakas elokuva. Tämä on siis ihan vitun verinen. Siis tässä on Chris Wallace, joka vastasi ykkösenkin erikoistehosteista ja monista muusta klassikoleffan erikoistehosteista, niin otti ohjaajan pestin tässä. Ja tota, tässä on huikeita setbiisissä ja varsinkin niin kuin ihan lopussa, kun nähdään no ensinnäkin tämä pään räjähdys sinne hissin alle, ai saatana. Ja sitten mikä mun suosikkikohtaus, niin tämä kun tämä kärpänen oksentaa sen vartijan naamalle, joo, ja sitten se sulaa. Vittu, se on maailman hienoin kore-efekti. Joo, siis mä silloin, tietysti nämä kaikki puuttuu tästä Showtimein kanssa. Joo, mutta, siis kyllä, mutta niin kuin mä muistan, mä fiilistelin kanssa siitä, kun se tuli telkkarista leikkaamattona. Joo. Ja niin kuin, että vau, onpa siisti, niin kuin se, kun se niin kuin repii oman nahkaansa. Niin se, repii. Se, niin kuin se on selvästi animatronics-nukke, mikä niin kuin menee siinä. Kyllä, niin se mutta on se on seamless. Se on niin kuin tosi niin kuin hienosti. Ja joo. Tämmöistä ei nähdä enää nykypäivänä. Ei todellakaan, joo. Mutta se, mikä tässä niin kuin on tavallaan niin kuin negatiivinen puoli tässä elokuvassa, on se. Siis okei, elokuva on tosi niin kuin inferior verrattuna edeltäjänsä. Joo, piti sanoa, kyllä. Mutta siis niin kun, viihteellisyys pelastaa tosi paljon niin kun tässä ja niin kun, overall tunnelma on tosi hyvä, musiikit on hyvät ja tämä on niin kun, siis synkkä elokuva siinä missä ykkönenkin on, mutta ei ehkä saa ihan samanlaisia niin kun, ajatusmaailmoja liikkeelle ja samanlaisia kierroksia, mutta tässä on yksi kohtaus, mikä, niin kun, minkä takia mä oon monesti estynyt katsomasta tätä elokuvaa, nimittäin tämä kohtaus, missä tämä koira, jonka kanssa tämä Eric Stoltzin esittämä kärpäsen poika ystävystyy siellä tutkimuslaitoksessa, jossa hän on vankina, niin tota, tämä koira sitten, tälle tehdään niin kuin koe, että se yritetään sillä siirtimellä siirtää paikasta toiseen, ja niin kuin muistetaan ykkösestä, että se ei niin kuin aina mene Strömsessä, niin tästä koirasta tulee sitten tämmöinen hirvittävä mutantti. Joo, ja se on hirveässä säälittävä. Puskissa. Joo, niin. Se on tosi säälittävä ja mä en pysty itkemättä katsomaan tätä vieläkään tänä päivänäkään. Joo, siis se on jotenkin niin kuin, siis se on groteski, mutta koskettava kohtaus. Niin joo. Ja sitten, eikö se niin kuin pistää jonkun lethal injectionin pistää joo, sillä? Joo, se livahtaa sitten sinne tyrmään. Se on, tyrmä on vielä semmoinen ohjussiilo, minkä pohjalla on teko paskaa ja sitten sille syötetään jotain sitä mössöä ja se uikuttaa. Hyvin vittu, mua rupeaa itkettää nytkin jo, mutta siis se niin kuin menee sitten arvomurhaamaan tämän vanhan ystävänsä ja luonnollisesti, mikä huipentuu sitten tässä lepan lopussa, kyllä, niin joo, pahissaa vittu palkkaansa. Se kokee tämän saman kohtaan ja sitten se pistetään sinne. Joo, se ryömii sieltä, niin kuin siihen, ihan viimeinen kuva, kun se ryömii siihen kameran eteen, missä on se joku se kippo siinä. Joo, yrittää sillä kielellä litkiä sitä. Ja sitten siinä on kärpänen siinä kupin reunassa. Joo. Siis se on niin kuin jes, vittu. Mikä on muuten siis, sanoit, että se on leikattu. Joo, tästä. Se on leikattu kokonaan. Eli siis suomalainen kasetti loppuu siihen, että se mönkii sieltä luukusta ulos. Se kävelee vähän matkaa ja sitten tulee lopputeksti. Joo. Se, mikä järki? Mikä pointti tässä siinä kuvassa oli on? Niin haitallista. En mä tiedä, siis se oli jotenkin niin kuin häiritsevä kuva lapsille. Ja siinä niin kuin se, mä, siis siinä on joku 5 minuuttia, on leikkaustiedosta, sitä on leikattu. Sitten mä ajattelin, miten vitussa muka voi 5 minuuttia olla tästä leikattu. Sitten kun mä näin sen, niin katsoin sieltä täältä, ei, kyllä se voi olla. Joo. Kyllä tämä ei ole mitenkään liioiteltu. Esimerkiksi se, kun se muija on tota siellä, niin kuin, siinä on se kärpäsen se cocoon on siinä. Ja se muija on niin kuin selin siihen, ja se nousee. Niin se on kokonaan poistettu siitä, että se niin kuin tulee sieltä ulos. Joo. Niin kuin, mitä? Aivan käsittämättömiä ratkaisuja, mutta joo, jostain syystä niin kuin elokuvatarkastama inhosi Chris Wallacen efektejä kyllä. Niin. Mutta siis joo, palatakseni niihin, niin nämä on siis edelleenkin niin kuin vitun hienot. Siis nämä ei ole vanhentunut juuri yhtään nämä efektit tässä, että niin kuin Chris Wallacelle siitä pointsit. Ja tässä on ihana ihastuttava Daphne Sunika. Niin joo, sehän oli tuossa, näytteli muun muassa Melrose Placeissa. Ja sitten täällä on mulla Daphne Sunikan elokuva, tämä Uneton yö. Täältä, eikö sulla muuten, kun mä tulin hakemaan sulta VHS, ja sulla oli kans Uneton yö. Joo, mutta se oli siis Blu-ray. Ei kun, Initiation. Mä muuten siis varmaan sekoitan sen tohon Graduation Dayhin. Joo, Graduation Day löytyy. Joo. Joo, eli kuoleman kilpailu. Ootko sä nähnyt Uneton yö? Joo, kyllä siis piti sanomani, että ei ole kauaa, kun tilasin tästä sen Blu-ray-julkaisun. Joo. Arrow? Tai ADF. ADF Films vissiin. Niin on ihan jees leffa, mutta ei niinkun mitenkään kirkkaita kastia noissa läsnäissä. Joo, ei mitään kotiokirjoitettavaa, mutta kuitenkin. Ei, mutta ihan jees.
Mutta tosiaan niin Kärpänen kakkonen, se on uskomattoman hieno jatko-osa niin kuin omilla ansioillaan, mutta siis tietysti niin kuin... Se on huono, jos sä alat vertaan sitä ykköseen. Ei kannata verrata ykköseen, että tietysti se auttaa paljon, jos on sitä nostalgiaa, mitä ollaan skidinä katsottu ja kauhistettu ja nähty painajaisia tästä, niin siinä on paljon hienoa. Joo, siis kyllä mä muistan, siis kun mulla ei ollut mitään odotuksia, mä olin ehkä kuullut siitä, että niin kuin, joo, tää on huonompi kuin Kärpänen ykkönen, mutta no way. Että niin kuin, siis mä alan katteleen, se tulee telkkarista, että god damn, mä en ajatellut, että tää on näin niin kuin verinen ja groteski, että niin kuin, kyllä mä tästä tykkään. Joo, automaattisesti. Siis onneksi mäkin näin sen telkkarista nauhoitettu. Tää samainen kaverini faija, joka siis oli kirjoittanut vielä siihen nauhoitettuun VHS, että Kärpäsen poika. Kärpäsen poika. niin tota, se oli just tämä leikkaamaton versio, ja onneksi nähtiin se. Se olisi muuten toiminut tuon elokuvan nimeltä Son of Fly. Miksei, koska se olisi sellainen... noudattanut vanhan ajan monster-filmi. Se olisi ehkä ollut 80-luvun vähän vanhanaikainen. Joo, koska meillähän oli jo alkuperäisestä elokuvasta, niin oli jatko-osan nimi oli Return of the Fly. Return of the Fly, joo kyllä. Ootko sä muuten nähnyt näitä alkuperäisiä 50-luvun elokuvia? Olen siis, on nähnyt montakin kertaa tämän ensimmäisen, mutta mä en muista, että onko mä nähnyt sitä Return of the Fly. No. Mulla on muistaakseni semmoinen DVD-boksi, missä on kummakin. Ja yhtäkkiä mä en muista, että minkälainen filmi se on se kakkonen. En mäkään. Siis mä en ole varmaan välttämättä nähnyt sitä. Ainakin sitten se on tosi paska, jos... No sitä se varmasti on. Mutta siis ensimmäinen on omalla tavallaan klassikko. Ja ei voi tietysti verrata niinku keskenään. Samalla kuin Carpenterin The Thing ja Howard Hawksin The Thing, niin siis ei voi verrata. Piti just kans sanoa, että ne on täysin erilaisia leffoja niinku, siihen niinku... Kummatkin omalla tavalla hyviä, mutta niin kuin ei mitenkään verrattuna toisensa. Esimerkiksi jos sä vertaat vaikka Alien ja Aliensia, se on niin kuin, sitä pystyy vertaamaan jo, mutta niin kuin ei pysty oikein vertaan kyllä niin kuin missään nimessä. Mutta tässä mielessä niin kuin remakeit joskus on ihan sallittavissa, koska ne hyvinkin edustaa sitä oman aikakautensa niin kuin tyyliä. Kyllä. Näissä ehkä niin kuin näkyy parhaiten The Thingissä ja The Flyissa se, se muutos, että nyt ollaan 80-luvulla ja synkemmissä vesissä. Niin Vittu, jos Flysta, ihme kun ne ei ole vielä tehnyt remakeä. Nyt tulee. Tulee vai? Tulee mun käsittääkseni, ellei se ole peruttu, mutta siis näitähän on jatkuvasti on valmisteilla ja sitten se jää jostain syystä. Niin jää. Mutta nyt kun puhuit tästä tyylistä, niin mä en odota mitään muuta kuin, että Fly on tehty kokonaan tietokoneella. Todennäköisesti se muuttuu heti alussa jo ja sitten se menee johonkin tiekkö niin kuin kaupunkiin lentään siellä ja sitten armeija soitetaan ja ampuu tällä. Ja sitten niin kuin rakennuksia kaatuu ja sitten tulee joku jättiläiskyborgimonsteri ja se niin kuin taistelee sen kanssa. Joo. Toi kuulostaa ihan hienolta, mutta kun ei se ole. Se ei tule olemaan hieno. Ei se ole se idea. Kärpäsen idea on nimenomaan se, että niin kun, ei ole kyse mistään lentävästä kärpästä. No okei, kakkosessa vähän lenteli, sillä oli siivet kakkosessa, mitä ykkösessä ei ole. Niin onkin jo. Mutta siis ei, pointti ei ole se, niin kun, että se kärpänen on superkärpänen, joka niin kun pelottelee ihmisiä ja tappaa niitä, vaan nimenomaan se tuska, sen muodonmuutoksen ja sen oman kehon sisäisen pelon Nimenomaan, ja siis varsinkin 80-luvun, siis tästä alkuperäisestä Cronenbergin body horror-versio, se tulee niin kuin tosi hyvin ilmi, että se on kivulias muutos, ja se on niin kuin jännittävä nähdä, että mitä Jeff Goldblumin seuraavaksi tapahtuu, mitä ne on keksinyt niin kuin silleen. Joo. Ja sitten se on psykologisesti muuttuu myös siitä. Niin muuttuu, ja sehän on niin kuin oikeastaan, melkein voisi jopa sanoa, että sitten kun se lopullinen muutos tulee, niin se tavallaan jopa vähän vesittää sen tunnelmaa, vaikka se on tosi hieno efekti. Mutta se, että niinku se jännität ja niinku tavallaan myös suret sen hahmon puolesta koko ajan. Joo, mä tykkään tässä by the way. Siinähän se alkuperäinen on. Tää muuten on aika harvinainen kasetti. Joo. Niin mä tykkään tästä siinä kun siis se Jeff Goldblumin roolisuoritus, se alkaa höpisee niin kuin outoja, siis se insect politics, että niin kuin, musta tulee ensimmäinen hyönteispolitiikko ja niin kuin, alkaa niin kuin visioimaan kaikkia suuria juttuja, mitä se tekee. Ja se puhuu itsestään niin kuin kolmannessa persoonassa ja näin ollen. Ja, niin kuin, ja se on tosi, siis se on Goldblumin paras suoritus vielä tähänkin päivään mennessä. Että, saatat olla oikeassa, kyllä. Et, sillä on ne maneerit, että kaikki nää. Nää. ja sitten se, kun se, mä tykkään sen, kun ne on Gina Davisin kanssa sinne kahvipöydässä, siis kahvilassa. Eikö se ei ole muuttunut juuri vielä mitenkään. Ei olekaan, mutta sä huomaat sen siitä, kun se tunkee sokeria niin kuin koko kipullisen sinne kahviin. Se selittää niin kuin tosi tohkeissa ja se kaataa sokeria. Ja sitten Gina Davis sanoo, että haluatko sä kahvia sun sokerin kanssa? Se, what? Niin kuin se ei yhtään edes seurannut sitä. Niin kuin, niin. Se on niin, kuin niin, sillä on päässä hyrrää jo siis sillain. Niin kuin, ne instinktit tulee. Niin. Joo. All right. Semmoinen leffa on Kärpänen.
ja semmoinen Kärpönen kakkonen. Ja Uneton yökin on semmoinen. Se on semmoinen film. Hei, tässä muuten oli tämä alkuperäinen Kärpänen. No niin. Tämäkin on aika rare kamaa. En ole koskaan nähnyt, siis kasettia. Joo, mutta siinähän sekin on. Vincent Price komeilee. Mä tykkään tässä, että tämä alkuperäinen julistetaide joo, on tässä. Niin. Kyllä, ja toi on hienosti tuo fontti vielä kopioitu tuohon suomalaisen käännöksen. Nice. All right, hei, kiitoksia Karo. Kiitos. Karo sulle, että viitsit tässä heittää muutaman sananen. Ehkä pistetään tämän videon nime Karon katkerat kärpäs jurinat. Mutta nyt mä oon niin poikki tästä arvostelusta, että pakko juoda vähän kaljaa. Mennään juomaan kaljaa. Yeah!